kunhan muistaa sen Ahjolan siellä, missä käytiin kuvaamassa se Yliveskan... Uskaltaako sanoa työväentalo vai toimitalo vai nuorisotalo? No nuorisotalo, se on nuorisotalo. Niin, ei se varmaan ollut työväentalo. Ei, kyllä se nuorisotalo oli. No joo. Niin tuota... Härmässä saa puukko. Oli jossakin Amerikan reissulla silloin, kun oli se Ahjolan kuvaus. No sä soitit silloin jotakin siitä, että tulla mukaan sinne käymään. Joo, niin se varmaan oli silloin. Sitten. Sitten. Joo. Sinne tuota, niin. Reinokas. Mikä tilaisuus se oli sitten se? Se oli se perinnepäivien päätösjuhla. Joo, just. Ja niin. Joo, niin oli. Ja samalla reissullahan me käytiin Oskun kanssa sitten kuomassa siellä Nivalassa vielä sitten se Mäenpään kiristin kirjan esittelytilaisuus. Niin joo, se oli se kirjan tilaisuus. Joo, niin oli. Ja samalla kahteltiin sitä riippusiltaan kysymyksiä harjoitella, eikö se ollut jo sitä tilannetta. Niin se oli, mutta joo. Mutta tuota, ei täällä olla helikopteria mukana silloin vielä. Ei, tainnut sulle ei vielä ollut sitä helikopteria silloin. Oli, en näe, mutta sitä ei tarkkaa siitä. Reinohan on muuten ollut monensa meidän tuota kuvansa lähtökohtana. Niin, Sievissähän piettiin se semmoinen sehän piti semmoisen malmietsintä niin kuin kurssin tavallaan. Joo, niin oli. Se esitteli siellä kuitenkin siellä Sievin tuota siellä. Mikä järvi se oli ollut sitten, mutta siellä oltiin kumminkin siellä. Joo, siellä kuvassa. Reinohan oli siinä, on tietysti edelleenkin, niin sehän on hyvin pätevä tässä Malmien tuntemuksessa. Ja se on löytynyt, se on minusta ollut nimi tuttu, niin on kuullut, että se on. On se. Että se on löytänytkin jotakin semmoisia. On. Ja sehän sai tuota apurahan siihen etsimiseen sitten siellä. Niin sitähän käytiin sen seutuja sitten sen kanssa kuvaamassakin, missä se on etsinyt. Ja niin, onko se sitä kultaa löytänytkin? On löytänyt ja sehän se. Joo. Oliko se vihuriyhtymän säätiö, mikä myönsi sille sen ja siihen etsintään sen rahaan. Helsingistähän se kävi siltä säätytalolta pokkaamassa sen. Ja Reinollekin varmasti ollut jännittävä paikka se käydä siellä. Joo, kyllä. Kyllä, ja tuota, sitten oli Nivala, eikö siellä Revaskylällä oli se parkour-tapahtuma, kun ne sen parkour-puistoa siihen Revaskylän avasi. Niin, se avattiin sinne, se oli rakennettu siihen, niin ne tuli ne. Reino, ammattilaiset sitä niin kuin esittelee siinä. Niin, Reinohan meidät kutsui siihen tekemään siitä kuvaa. Ja niin, sittenhän me on tehty Reinosta iso dokumentti, se Mietteitä elämästä. Se oli aika laaja-alainen, tehtiin se siellä. Ja minusta se on tällä hetkellä äkkiäkin yksi meidän parhaimpia dokumentteja. Että siinä oli oikeastaan kaikki, mitä dokumentit vaaditaan, niin on siinä jutussa mukana. Ja siihen haastatellaan ulkopuolisia ihmisiä useampia. Ja sitten siinähän oli Ravun Kari, oli Jumalaa äänenä, kun se, siinä luettiin se, että se luki sitä, aina sopiviin kohtiin, niin luki sitä Reinon runua. Joo, niin oli. Joo. Se oli siinä, se oli oikeastaan ensimmäinen, mitä Ravun Kari on ollut meidän kanssa mukana, niin ensimmäinen juttu. Reino on ollut kyllä merkittävä tekijä meidän tuota organisaatiossa myös. Se on niin kuin työn hommaamme. Ja sitten oli, kato se, siinä tuokiotuvallahan oli se Reinon luento tuolta tästä ajasta, tästä isoviha-ajasta. Niin oli, joo. Ja siinähän oli mielenkiintoisia tarinoita siellä oli. Ja sitten siellä Sipilän vanhainkodissahan se piti kans. Joo, se piti siellä runoillan. Runoillan, ja. Joo, kyllä. Siitäkin kuvattiin sitten. Joo, siitäkin oli pitkä pätkä kyllä siellä. Reino ruki niitä omia runojaan siellä, mitä se on ollut kova runoilija. Ja se on, monta kirjaa se Reino on runokirjaa siis tehnyt. Joo, mitäs meillä tässä KOE-studiossa vielä olisi tärkeää? Onko siltä vanhemmalta ajalta Ollilla mitään
mielessä tai oskulla? Ei mulla ole tässä näin mitään, mutta sitten uudemmassa, kun mennään eteenpäin aina, niin joo. Sitten kun yllätyksenä tuli lopettaminen. Niin se, joo. Sitten Walter Toivohan on ollut yksi kanssa, jonka kanssa on tehty monenlaisia filmejä. Nyt tähän Tappuran Mikkoon liittyen on se kolerahautausmaa juttu. Niin, se oli siellä Nivalan Kukoahossa oleva semmoinen kolerahautausmaa. Siitä historiastahan sitten kanssa se Toivohan sitä on tutkinutkin. Ja, niin. Ja siitähän tehtiin se sitten se. Sillä paikan päällä ihan semmoinen tarinatuokio oli ja siinä oli näitä nuotion ääressä istui paikallisia asukkaita ja Toivo oli tietysti siinä yhtenä pääesittäjänä. Joo, kyllä. Ja siinä on kanssa näitä dokumenttia, kun katsoo, niin siinä on kyllä monelle varmasti semmoista historiatietoa, jota ei ole kuullut koskaan kyllä. Joo. Ja semmoisten ihmisten kanssa, jotka on sen kokenut sen. Ja sehän oli niin kuin valmistelua käytännössä, vaikka ei ehkä tietty sitä, että tähän tappurammikko-hommaan, niin sehän oli niinku, niin. Tätä kauttahan se niinku alkoi tulla esille sitten se. Joo, se Toivo meille syötti sen tappurammikon kyllä niin ovelassa, että sitä ei huomannutkaan, kun se tuli. Yksi tärkeimmistä asioista tuli eteen siinä se. Joo. Ja yksähän siinä oli sitten kun me käytiin tuolla Kirstin Tappuran Mikon. Tässä oli semmoinen kirjallisuuspäivät Seinäjoella. Ette ollut kumpikaan siellä mukana, niin tuo Heikki oli yhtenä kuvaajana siinä. Niin siellähän se niin Kirsti paljasti sen, että Tappuran Mikko on tavallaan tehty sitten niin tuulipuistua vastaan, että sitä ei sinne kolerahautausmaa seuvulle voi olla rakentaa. Ja eihän sinne ainakaan vielä ole rakennettu. No se on nyt vireillä se asia taas, mutta niin. En tiedä, missä mallissa se on. Niin, kyllä. Joo, siellähän oli siellä Seinäjoella ravintolassa oli semmoinen tilaisuus, jossa oli sen alueen kirjailijat aika paljon siinä. Me käytiin sen dokumentti tekemässä sinne Heikin kanssa. Kirsti sitten niin kiinnostui siitä kolerahautausmaasta itse, niin sillä tavalla. Miten oli siellä jonkunlaista? Näistä katossa sai se, onko se sitten Toivon kanssa ollut yhteyksessä, tuli siitä tietoa se Tappuran Mikon, kun se oli sillä alueella asunut siellä. Joo. Niin siitä se varmaan niin Kirstilläkin lähti liikkeelle se kiinnostus siihen, kun se on sitä, mikä kylä se nyt on, mistä Kirsti on kotosi sitä. Niin, Sarjan kylä sitä Erkkilästä. Niin se siitä kiinnostui niin siitä oman kylänsä asioista. Joo. Ja sehän Kirsti otti sitten selvää sieltä, kun sieltä järven ympäristöstä on löytynyt niitä historiallisia esineitä sieltä. Ojan kaivuyhteydessä on sattunut löytymään näitä. Niin, ja sitten, niin no se liittyy sitten tähän Kukurtajaan jo. Ei, kyllä se liittyy siihen, niin niitä on justiin näitä löytynyt silloin isovihaaikaisia systeemejä sieltä. Ja sitten yksihän on isovihaajalta myös se, siellä Sarjankylässä, mikä tehtiin, se Kehruumännyn tarina. Mm. Siinähän justi se liittyy niin samoihin aikoihin ja samoihin asioihin se. Mutta tämä Kirsti-hommahan lähti sillä tavalla, että se Toivo meille syötti sen kirjan käsikirjoituksen. Laitto meille. Ja mehän ruvettiin siitä sitten miettimään sitä käsikirjoitusta siitä ja se tuntui mukavalta. Ja sitten oltiin Kirstin kanssa yhteydessä siitä Tappuran Mikon käsikirjoituksesta ja sille osa näytepalosta lähetettiin sille sähköpostilla ja se Kirsti sieltä heti innostuneena vastasi kyllä siihen. Joo, ja sitten just tästä Toivosta vielä, Vuoltehan Toivosta, niin sehän piti sitten tarkan ja hyvin yksityiskohtaisen esitelmän sillä meidän kotiseutumuseossa siitä Vilja-makasiinista. Joo, kyllä. Siitäkin tuli semmoista historiatietoa nyt dokumentoitua ja se oli aika tarkkaa se. Joo, kyllä. Toivolla oli kyllä hyvin selvillä se.
ja yleensä tämä viljamakasinisysteemin rakenne, miten se on rakentunut. Niin, ja kun se on, niin, ja se on se ollut sitten vielä silloin, niin kuin siinä, kun se on se ollut se toiminta niin kuin siinä sen viljamakasinin käynnissä. Joo, kyllä. Ja se tiesi tarkalleen se historia, miten se tiso. Ja mä käyn ikään ajatellut, että näistä viljamakasinista on lähtenyt pankkijärjestelmä liikkeelle. Onko Osku kuullut sitä viljamakasinista ikään? Ei näe sitä muuta, kun viljelyt on ollut. Se oli vauraiden mitta. Niin taas on siitä lähtenyt liikkeelle, että kun on ollut peräkkäin monta katovuotta ja siemenviljaa ollut mukaan sinne, ne on päättäneet perustaa semmoisen viljamakasiinin, johon viljelijät tuo viljaa sinne, luovuttaa viljaa sinne pääomaksi. Joo. Se on siellä. Niin oliko siinä määritelty vielä jopa se, että minkä verran niiden pitää niin kuin luovuttaa? Joo, oikein, se oli niin kuin manttaalista kiinni. Oli se, se jotenkin tämmöinen. Joo. Kyllä Toivo on ottanut kyllä niin tarkkaan selvää, ja samoin se Yliveskan tuulipuisto. Siitähän me tehtiin kanssa Toivon kanssa dokumentti silloin, kun ne oli tulossa ne tuulipuistot sinne. Joo.